No, olen Torniosta kotoisin, asuin siinä Putaalla, Luotomäellä, ja koulu oli siinä Putaalla, ja ensimmäinen koulu oli, ala-aste oli Hannulan koulu, eli tämä Uno Hannula, Uno Hannulasta saanut nimensä, ja sen koulun yhteydessä oli sitten lähikirjasto, ja se oli mun eka kirjasto, ja kyllä mulla välittömästi tulee mieleen, no se kirjastotila, mutta ensinnäkin se kirjaston täti, tosi ihana, semmoinen älyttömän jämäkkä, mutta jotenkin lämmin. Mutta se oli, jos siellä supistiin ja pulistiin, niin suu poikki. Se piti kuria siellä. Mutta siinä oli semmoista lämpöä ja jotakin siinä naisessa. Mä muistan niin heti, minkä näköinen hän oli ja kaikki. Se oli turvallinen paikka mennä siihen koulun jälkeen kirjastoon. Ja niin kuin sitten meni sitten kotiin. Kyllä siellä tuli paljon istuttua. Että tosi, tosi ihana kokemus ja muisto kirjastosta heti. No, nyt on kirjastossa, tässä Kallion kirjastossa. Mulla alkaa kohta tuosta tuo tilaisuus mun uudesta kirjasta, kuolleiden kirjasta, keskustelutilaisuus. Mutta jos tätä ei lasketa, niin kävin tässä ihan muutama päivä sitten. Ohimenne oli tuosta tulossa jostakin ja mä vaan pistäydyin täällä. Mulla tuli vaan semmoinen päähänpisto. Mä en käynyt mitään lainaamassa enkä mitään tuomassa, vaan mä halusin vaan tulla. Käveleskelin täällä ja nautin tästä ilmapiiristä, kirjaston ihanasta ilmapiiristä, että semmoinen ihan pistäytyminen täällä. Ehkä semmoinen voimaannuttaminen tässä tilassa. No sivistys. Kirjasto ylläpitää tätä sivistystä, mikä on aika pahasti tässä rappeutumassa ja ohenemassa tässä maailmassa. Ja lukutaito, mitä siihen kuuluukaan, siihen sivistykseen kaikkeen. Ja sitten tulee mieleen suvanto. Et siksi mä varmaan täällä pistäydinkin kotimatkalla ollessani, että joku suvanto. Mä näen sen semmosena paikkana niistä harvoista tässä maailmassa, mitkä ei ole enää kaupallisia. Missä ei joku koko ajan tuossa niskan takana sulle myymässä jotain, vaatimassa jotakin tai pakottamassa johonkin tehokkuuteen ja kilpailuun. Et mä näen kirjastolaitoksella älyttömän tärkeän tällaisen tehtävän. Ja sitten kolmanneksi, no ehkä elämä. Tämä sisältää niin kuin kaiken sen, mitä elämä sisältää.